Tapani Koivuniemen perustama uskonnollinen yhteisö tunnetaan suljetusta toiminnastaan ja poikkeavista käytännöistään. Tämä lahko syntyi 1980-luvulla Otaniemen Teekkari-kylässä, mutta ajan myötä siitä tuli yhä eristäytyneempi. Koivuniemen lahko tunnetaan muun muassa äärimmäisistä vaatimuksistaan jäseniään kohtaan. Esimerkiksi miesten painoindeksin piti pysyä alle 19 ja naisten jopa alle 17. Laihduttamiseen painostettiin yhteisistä punnituksista erottamisuhkailuihin. Lapsille opetettiin, että Jeesus pitää laihoista tytöistä ja pojista ja kaikki lapset määrättiin kotikouluun. Yhteisössä vallitseva kontrolli ulottui myös perheiden sisäisiin suhteisiin ja arkielämään. Liikkeeseen liittyi myös taloudellinen ulottuvuus. Kustannusosakeyhtiö Koivuniemi tarjosi palveluita suurille asiakkaille, kuten valtion laitoksille, ja jäsenet tekivät töitä poikkeuksellisen alhaisilla palkoilla, jopa yli 300 tuntia kuukaudessa. Tulojen väitettiin menevän hengellisiin tuotteisiin. Vuonna 2010 Ylen MOT-ohjelma toi esiin lahkon sisäisiä ongelmia, kuten jäsenten kokemaa manipulointia ja hyväksikäyttöä. Koivuniemi itse on kiistänyt kultin olemassaolon ja väittää kyseessä olevan vain herätyskristillinen raamattupiiri. Tapani Koivuniemen lahko on edelleen toiminnassa ja osa sen jäsenistä työskentelee yhä organisaatioissa, jotka tekevät yhteistyötä valtion kanssa. On tärkeää, että tällaisia ilmiöitä tarkastellaan kriittisesti. Lisätietoja aiheesta löydät lähteistä, kuten Yleisradion MOT-ohjelmasta ja uskontojen uhrien tuen raporteista.